Oletteko ikinä nähnyt tämmöistä hyvännäköistä bömbyllämetsää? Ei varmaan voi kauaa kävellä ennen kuin tulee ihmispelko. Mut kattokaa, mikä peikkometsä. Mulla on nyt toppatakki päällä ja pipo päässä ja työhanskat kädessä. Ja, tein tähän tämmösen lyhyen leikkeleen. Olisi pitänyt laittaa varmaan 4K:ksi, mutta tää on vähän tämmönen, huomaatte hyvin kuinka se on särkynyt nykyään toi systeemi. Täällä ei varmaan paljon voi liikkua ennen kuin tulee joku ihminen. Ihminen skämppi. Täällä on vähän tämmönen, oli hauskaa aamulla, kun oli vielä kunnon huurtehet. Niin pysty pistelemään kunnolla jalkaa toiseen eteen. Tänään lienee aika laittaa sipuli jauhelihamakaroni kattilaan ja syödä siitä ronskisti heti kun kotiin pääsee. Vitsi kuinka to usvanen. No, tästä jos kävelee, niin tulee ihmisbelko. Mutta tästä jos kävelee, niin ei tuu niin kova. Täällä olisi kiva pitää känniliveä täällä, kato. Olisiko hieno? Olis. Oma känniliveet onnistus tätäkin kautta, mutta milloin sit onnistuisi tsemppaaminen? Tässä sitä vain mennään. Ei nyt oikeastaan tee mieli taas mitään höpiskellä. Oli vaan tosi kiva aamutunnelma, kun oli viileyttä kosolti. -4 taisi olla. Niin sai laittaa pelkovaatteet päälle. Oli ihanaa, kun oli tosi paljon vaatteita päällä. Sai laittaa oikein hupparin ja verkkarit ja punaiset sukat, tiekkö, aivan lahkeiden ylivedettynä. Pääs kunnon ihmispelko sfääreihin. Kyllä se sairaanhoitaja olisi halunnut vähän lääkitystä ja mä sanoinkin sille, että se olisi halunnut, että mä hakeutuisin lääkärille ja lääkitystä. Moklo. Mikä? Mokolblemidi. Mikähän se on? Semmoista lääkettä. Puhuttiin kanssa kuolemanpelosta. Ja siitä, että onko Petrillä suolistosyöpää ja kaikkea tämmöstä. Ja ai että mikä kiven möntskäret tuolla on. Kiven mönskäri. Että kuulemma pitäisi saada se lääkitys, niin sillä lähtisi sitten tavallaan rullaamaan tää. Niin kuin se antaisi mulle voimavaroja murtautua tästä omasta stagnaatiostani, missä olen ikään kuin. Jos ajatellaan, niin mähän on semmosessa jumittuneessa, mistä ei jaksa oikein ponnistaa mihinkään päin. Vaikea silleen, oi vitsi. Ihmisbelko tulee. Joo, ei pysty sitten enempää varmaan heittää terapiaa, reportaasia, kun täällä on näköjään ihmiset käyskentelemässä metsässä, niin kuin aina pitääkin olla putkissa. Pääsisiköhän tosta jotenkin ryteikön läpi suoraan autotien reunaan, niin sit pääsis ruokakaupassa käymään. Täällä on vaan tämmönen ihana vieno sade. Mä en tiedä. Mä en tiedä,
ihanasta vienosta sateesta juuri muuta kuin, että se olisi parhaimmillaan rauhallisen sielun kanssa nautittuna, mutta en tietenkään itse kovin rauhallinen sielu ole. Pakeneva. Olen kauris headlightseissa. Kato miten. Kauris headlightseissa. Tää on kyllä nätti. It's very pretty. Kummonen. Täällä on näköjään muitakin. Muitakin tämmösiä. Kaatuneita puita. Oli muuten jännä human interaktio tuossa, kun... Mitenhän se meni? Mitenhän se nainen sanoi? Mä kato, kuvasin puuta tälleen. Niin se jotenkin kysyi, että kummalta puolelta sopii ohittaa, että... Jotenkin se ei sanonut silleen pahasti, että... Hän ei halunnut niinku pilata mun selfieä, ja sitten jotenkin hätkähdin. Ei, kun puita mä vaan tässä kuvaan. Ja se oli joku ihme sosiaalinen nainen. Se käveli silleen mun ohi. Sama osoite oli sairaala, mutta ehkä hän oli enemmän siellä terveen henkilökunnan ominaisuudessa kuin tämmösen puita kuvaavan kahjon ominaisuudessa. Siitä olisi voinut tulla vaikka mitä, jos meillä olisi ollut sama matka mielenterveyspalveluihin. Mutta eipä nyt tällä kertaa sitten natsannu. Se ei sanonut silleen pahasti, se jotenkin, että kummalta puolelta väistäis, kun joudut kuvaan. Se oli niin rempsee semmonen, ei semmosia rempseitä puhuttelijatyyppejä harvemmin tulee. Ehkä sillä oli vaan niin hyvä päivä, että... Kai sitä kato joutuu ihan ihmisten lumoihin päätä pahkaa, ketkä sua vähänkin lähestyy, niin sit oot heti ihan, että ooo, kuka sä oot? Olisikohan täällä muuten niitä huumaavia sieniä? Mistäs niitä löytäis niitä? Mitä ne on ne? Mitä ne on? Suippu? Suippuja vai? No ehkä mä oon jo tarpeeksi sekasi ilman suippujakin. Eikä ne taida tämmöisessä paikassa edes kukoistaa. Mutta hei, hyvä että joit kahvia. Kahvi kannattaa juoda silleen parhaimmillaan 7 minuutissa, joten eiköhän tää ollut parhain mahdollinen video juuri sellaiseen yhteiseen kahvitteluun. Ja nyt katsotaan, ettei tullut koiran gaakka. Koiran gaakka. Ja ei tullut koiran gaakka, niin ei muuta kuin mitä letkeintä päivän jatkoa kaikille. Tämmöstä puolisateista. Ja ei muuta kuin... Moi moi!